Vaellus alkoi tuttuun tapaan yöjunalla. Ruoka, juoma ja kasarikomedia siivittivät matkafiiliksen tappiin. Kolarista olin tilannut edullisen kutsutaksin Muonioon, josta lähtisimme kaverini Valtterin kanssa Ruotsin puolelle kohti Kaitumia. Viimeiset välinetäydennykset tehtiin Muonion melontaseuran vajalla. Ruoka oli itse kuivattua ja välineet mahdollisimman kevyet. Onitikka. Jätimme auton Kaitumin pikkukylälle, käänsimme käsipelillä asemalla sijainen stop-merkin ja hyppäsimme paikallisjunaan perässämme tuhansia sääskiä. Koko matkan kiirunaan lähimmissä hyteissä huidottiin hurjasti ja ihmeteltiin, mistä nämä verennimiät yhtäkkiä tulivat. Kiirunassa kohtasimme räikeän kontrastin kaivoskaupungin Kolhon infrastruktuurin ja toisaalta Nikkaluoktan suojelun erämaaluonnon välillä. Oli juhannusaatto ja Kebnekaisen tunturiasemalle oli patikoitavaa parisenkymmentä kilometriä. Perillä odottaisivat ilmaiset tarjoilut ja kenties juhannussauna. Kivinen polku oli sen verran hidas kulkea, että päätimme leiriytyä ennen asemaa. Turha vaelluksella on kiirehtiä. Teltat pystytettyämme söimme vahvan illallisen ja kilistimme Jussin kunniaksi. Jäätikköjen sulamisvedet erottuivat selvästi harmaalla sakeudellaan. Juotavaksi kelpaavaa purovettä löytyi kuitenkin tasaiseen tahtiin. Kebnekaisen tunturiasemalla oli juhannuspäivän aamuna leppoisen rauhallinen tunnelma. Täällä olisi ollut kunnon juhannuslippa. Tuossa oli se salkukin, sellainen ristinmuotoinen salko tuossa. Tässä on ollut mansikkakakkua ja kahvia ilmaisiksi kaikille teille. Söimme ravintolassa lounaspastat ja päätimme jatkaa talsimista kohti Singin autiotupaa, jossa toivoimme pääsevämme aloittamaan melonnan seuraavana päivänä. Autiotupa sijaitsee kuuluisalla Kungsledenin vaellusreitillä. Kylmää. Mitä tää? Kaitumijärville virtaavasta Tsehtsajokan melottavuudesta ei löytynyt juurikaan tietoa etukäteen, joten tilanne selviäisi vasta perillä. Satelliittikuvien perusteella vettä piti ainakin olla riittävästi.
Auringon laskeutuessa leiriydyimme tunturin juurelle hieman ennen Singin tupaa. Näkymät lämpimän makupussin sisältä olivat varsin jylhät. Tältä etäisyydeltä katsottuna myös joki näytti erinomaiselta. Tuskin maltoimme odottaa vesille pääsyä. Singin tupavahteina toimi ystävällinen iäkkäämpi pariskunta. He tarjosivat juhannuskahvit, mehut ja suklaata. Kuulemma täällä asti käy harvoin meloja, luulivat ensin meitä kiipeilijöiksi. Oli kiinnostavaa tutustua Ruotsin retkeilyjärjestö STF:n toimintaan. Autiotuvat ovat paremmin varusteltuja kuin Suomessa, ja niissä on usein henkilökuntaa, mutta yöpyminen maksaa. Pikkukaupoissa on myytävänä säilyvää ruokaa ja retkeilytarvikkeita. Logistiikkaa pyöritetään jalkapelillä, mönkijöillä ja helikoptereilla. Tuntui vapauttavalta saada raskaat kantamukset paatin sisään ja upottaa melavirtaan. Tsetsäjokan alkupuolisko oli oikeastaan täydellistä melottavaa. Virtaus oli vahvaa, suvantopaikkoja oli verrattain vähän. Kakkos- ja kolmosluokan pitkät kosket piristivät. Hiedan ja saven aiheuttama turkoosiväritys oli eksoottinen Suomen Lappiin tottuneelle. Eikö siitäkin oikealta puolelta kuitenkin pääse? Mä tapoin oikean puolen. Koska joesta ei ollut valmiita nuotteja saatavilla, kosket tarkistettiin tavallistakin tarkemmin. Alkupuoliskolla matka eteni jouhevasti ja kosket tarjosivat sopivasti haastetta. Mä voin mennä. Kiitos pääs.
Kaitumjärviä lähestyttäessä koskien vaikeustaso alkoi kasvaa. Ensimmäinen kannettiin ohi, mutta seuraavaa oli pakko päästä kokeilemaan. Olihan siinä sentään vesiputousliukumäki. Olin hyvin lähellä kaatua virran rajalla, kun en oikein saanut lähtöön vauhtia. Valtteri kaatui samassa koskessa ja pelastautui kivelle. Kannoin omat melontakammani takaisin ja hinasimme ne heittoköyden avulla. Valtteri laski vesiputouksen puhtaasti alas. Onneksi Valtterin paatti ja mela löytyivät heti seuraavan vesiputouksen alta. Vaelletaan täällä melontakamat päällä, kaikki kamat rinkassa. Tuli haastavampia koskia vastaan ja jouduttiin nousee aika jyrkkä harju ylös tossa. Keräiltiin vähän kamoikin tossa matkalla vesiputouksen jälkeen. Tää on vähän tätä itikkoa. Pari kilsaa, niin ollaan tuolla tuvalla. Siellä pitäisi olla mahdollisuus uniin petissä ja ehkä kamojen kuivattamiseen. Koko päivän satama myös. Hyvin nukutun yön jälkeen kävelimme tupavahdin luokse maksamaan ja katselimme samalla säätiedotusta. Onneksemme se näytti länsituulta, eli myötäistä. Backraftit eli reppulautat ovat erinomaisia jokimelontaan ja koskiin, mutta järvellä vastatuuleen melominen on niillä raskasta. Järvimelontaa oli luvassa 40 kilometriä ennen Kaitumjoen alkua. Tuuleeko? Ei tästä oikeesti varmaan mitään hyötyä. Ihan huikean näköinen. Tuoli tulee. Tässä mikä on huono juttu tässä. No. Murskaa noita mustikoita. Karhupatukoita. Ihan perseessä. Joo, mulla on siis kroksit täynnä niitä. Leiripaikka oli muuten mainio, mutta pystytin väsyneenä telttani sen kummempia ajattelematta kostean koivikon reunaan. Iltauinnilta telttaan palaamiseni oli kuulemma koominen näky, kun kaikki lähialueen sääsket löysivät hiilidioksidia hönkivän melojan ilman suojaavia vaatteita. Toinenkin päivä Kaitumjärvillä sujui mallikkaasti. On meditatiivista kääntää tunnista toiseen, melaa puolelta toiselle ja uppoutua omiin ajatuksiin. Tauoilla sai syödä suklaata
ja ihailla taakse jääviä huippuja mahtipontisessa kohdevalaistuksessa. Rannoilla ei näkynyt houkuttelevia leiripaikkoja. Rantauduimme pikkusaarelle, jonka nyppylän päälle saimme teltat jotakuinkin mahtumaan. Yöllä yhden hengen kevyttelttani pääsikin kunnon testiin, kun alkoi tuulla navakasti. Majoite pysyi pystyssä, kun kävi parin otteeseen yöllä kiristelemässä kiinnityksiä. Siirryimme korkeampien tuntureiden välistä Kaitumjoelle. Alkoi reissun leppoisampi osuus. Luonto oli vehreämpää ja aurinko paistoi siniseltä taivaalta. Tauoilla kelpasi kalastella ja lämmitellä auringossa. Koskia oli runsaasti ja niissä oli mukavasti vauhtia. Nivat ovat mahtavia meloa. Alla vilisee kiviä, vesikasvillisuutta ja elämää. Ja joki tekee valtaosan etenemiseen vaadittavasta työstä. Äänimaisema on levollinen. Reissun loppupuolella odotti vaelluksen haastavin koski. Melontakartan mukaan kyseessä olisi 5-luokan paikka. Tarkastimme kosken huolellisesti jalan ja oikealta puolelta vaikutti löytyvän selkeä linja, joten päätimme meloa. Vaikka kuljimme ihan kohtuullisen lenkin, jäi sellainen olo, että tämä vaellus oli vasta pintaraapaisu Kebnekaisen ympäristöön. Tänne palaamme vielä.